No niin, morjesta. Postista kävin hakemassa juuri uuden levykäisen. Sabotage. Dead Winter Dead. Alun perin vuodelta 1995. Ja juuri ilmestynyt uusinta painos nyt käsissäni. Mitäs täällä lukee? Sabotage. Grand 1995 Concept Album Limited Collector's Edition Heavyweight Red 2 LP Gatefold with 16 pages LP booklet Exclusive 1996 Tour Poster Replica. Otetaan muovit pois. Ja siitä lähti muuri. Avattavat kannet. Konseptialbumi. Ja hyvä albumi onkin. Tässä on paljon hyviä kappaleita. Kohta katsotaan vähän niitä meikäläisen lemppareita. Katsotaan eka, mitä tämä sisältää. Ja minkä väriset vinyylit. Punaisethan ne oli, mutta katsotaan nyt miltä ne näyttää näin videolle. Julistekin. No niin. Sisäpussit on tämmöiset. Ja on nätti. Vähän on kiire tässä töihin, niin ei kerki oikein nyt jää kuuntelemaan. Katsottamaan pikaisesti. Miltä tämä setti näyttää? Etiketti. Nätit näkyy olevan. No niin, siinä oli punaiset vinyylit. Mitäs muuta täällä on? Nähän lentää jo pitkin lattiota melkein. Juliste. Tämmöinen juliste. Mikäs täällä on? Vihko. Dead Winter Dead. Kokoonpano näkyy täällä olevan, niin sanotaan nyt tähän nämäkin. Tämäkin kokoonpano. Jack Stevens. Johnny Lee Middleton. Chris Caffery, Al Petrelli, Jeff Blade. Jep. Ja tietenkin John Oliva. No katsotaan nämäkin sivut pikaisesti.
Tai jos katsot tarkemmin mitä ihmettä täällä sanotaan, niin nyt ei kerkiä katsoa. Nyt on kiire töihin. Tämmönen viikko. Jep. Siinä oli sisältö. Ja meikäläisen lempikappale katsotaan tässä nyt äkkiä. Kolmas kappale. This is the time. Hieno kappale. Todella nätti kappale. Ja seuraava kappale. I am. Se on hyvä heavy kappale. Sitten hypätään tuonne B-puolelle. This isn't what we meant. Aivan mahtava kappale. Todella hieno kappale. Sitten on instrumentaali Mozart and Madness. Tuo on hyvä kappale. Ja seuraava Memory, Dead Winter, Dead Intro. Niin tuo on hyvä. Tuo on instrumentaali. Nimikko kappale Dead Winter, Dead. Hyvä, raskas heavy kappale. One Child, progressiivinen kappale. Hyvä on, kehittyy loppua kohden. Todella hyvin tuo kappale. Instrumentaali Christmas Eve. Tuo on hyvä. Ja levyn hienoin kappale viimeisenä, Not What You See. Todella hieno kappale. Ja sitten täällä on pari bonuskappaletta, live-kappaletta vuodelta 1997. The Storm, This is the Time. Ja tässä oli upo uusi vinyylipainos. Sabotage, Dead Winter Dead. Ja alun perin vuodelta 1995. Ja nyt uusita painoksena punaisilla vinyyleillä. Jee! Levy oli tässä. Moro!